Sadness-albumihan ilmestyy 2019 ja sen jälkeen on tosiaan tapahtunut kaiken näköistä, niin ihan alkuun voisi kysyä, että miten tämä korona-aika on mennyt sulta niin kuin artistina? En mä tiedä, siinähän se on mennyt. Mä 2019 silloin tosiaan julkaisin Villanessin, ja sitten meillä oli Velkran kanssa tämmöinen reunion-keikka, oliko se lokakuussa 2019, mikä oli ihan mieletön kokemus, ja mä olin sen jälkeen ihan, että nyt äkkiä lisää musaa peliin, ja mahtavaa, ja sitten maaliskuussa me lukittauduttiin sisään, ja sanotaan, että varmaan semmoinen eka 6 kuukautta meni ihan semmoisessa niin kuin elojäämistaistelussa, ja sitten loppuvuodesta 2020 rupesi niin kuin lopulta syntyy musa, ja sitten tämän vuoden alussa mä olin tammikuussa, että no nyt tämä levy tehdään, ja sitten se tehtiin. Että on ollut semmoista, että koko ajan semmoinen kauhea palo tehdä, mutta sitten niin kuin kaikki muu on jotenkin vaan jyrännyt päälle, ja tässä on vaan yrittänyt niin kuin pysyä vauhdissa mukana. Pystyykö sanomaan, että niin kuin mikä olisi ollut se alkusysäys sitten, että mikä sai pyörät pyörimään silloin, kun lähdit taas tekemään musaa? No kyllä niin rupesi ottaa päähän, ja sitten mä totesin vaan, että nyt niin pakko saada tehdä taidetta, tai muuten tämä elämä on ihan pelkkää niin elojäämistaistelua. Kyllähän se sitten niin antoi vähän omaa tilaa ja niin semmoista kipinää taas elämään, kun pääsi musiikin äärelle. Yksinkertaisesti vaan päätin tehdä sen, niin antaa sitä tilaa ja vaan niin ruveta tekemään. Oliko silloin joku niin johtoajatus, että joku kuva siitä, että millaista nyt lähdetään tekemään? Joo, oli kyllä. Että sen keikan jälkeen niin mulla tuli semmoinen, siis Villanes, sä oot varmaan sen kuullut, mutta mä halusin nimenomaan tehdä synthpop-levyjä. Mä siinä vaiheessa mulla oli jotenkin semmoinen fiilis, että mä haluan nimenomaan, että se on semmoinen 80-lukulainen niin kuin klassinen synthpop-levy. Mä kuuntelin paljon Depeche Modein niin kuin Violaattoria ja Music for the Massesia, ja tavallaan halusin, että siinä olisi se tumma fiilis. Mutta se on kuitenkin niinku aika tanssittavaa ja viitittävää, ja se ei ole niinku rockilevy ollenkaan. Me mietittiin kyllä sitä silloin, mä Herrasen Mikon kanssa tein sitä levyä, ja mietittiin silloin, että laitetaanko siihen kitaroita, tai lähdetäänkö sitä viemään niinku sinne velkramaisempaan soundiin, ja todettiin, että ei, että me halutaan nimenomaan nyt niinku tehdä tällainen. Sitten kun se tosiaan se Velkran keikka oli, niin musta tuntui, että nyt mä haluan niinku tehdä taas rockimpaa soundia, ja mulle on aina ollut, niin kuin, siis mulle se suuri niin kuin semmoinen musiikillinen herätys oli, kun mä nuorena likkana niin mietin, että millaista musaa tästä ruvettaisiin tekemään, ja löysin niin kuin 90-luvun industriaalia, todellakin elettiin silloin myös 90-lukua, ja musta tuntuu, että mä aina niin kuin halunnut tehdä semmoisen klassisen industrial levy, mutta sitten aina tekoprosessissa on aina lähtenyt menee johonkin muuhun suuntaan. Ja Velkran kanssa bändi ja muuta, niin se on ollut, sitten kuitenkin aika äkkiä meni niin kuin sinne paljon hevimpään soundiin. Ja nyt tämän Warriorin kanssa, niin oikeastaan se oli niin kuin se seuraava jatkuma, että jos Villanes oli 80-luvun niin kuin synkkää synäpoppia, niin Warrior on ammentanut paljon enemmän sieltä 90-luvun niin kuin industriaalista. Niin se oli niinku se kantava ajatus, ja mä kuuntelin paljon tekovaiheessa taas niitä omia Beatlesiäni, eli Nine Inch Nailsia ja KMFDM ja Skinny Puppyä ja kaikki tällaisia näin, ja jotenkin niistä sai niinku sitä potkua taas, että mihin suuntaan sitä soundia lähdetään viemään tämän kanssa. Sieltä se sitten tuli. Okei, missä vaiheessa toi levy on tällä hetkellä? Levy on valmis soundillisesti, julkaisupäivä on helmikuussa, ja mä polkasin käyntiin joukkorahoituskamppiksen 2 päivää sitten, että mä saan CD:t ja vinyylit tehtyä. Mä tein sama jutun Villanesin kanssa silloin, ja se oli ihan semmoinen testi vaan, koska jotkut kysyi multa, että no teethän sä nyt CD:tä, ja voisit sä tehdä vaikka vinyyliikin, ja mä olin se, että en mä tiedä, ostaas kukaan CD:t enää. Ostaisi kukaan vinyyliä enää, että onko se vaan sellainen, että muutamat niin kuin tyypit sitä kyselee. Ja mä silloin tein ihan testinä, että mä sanoin, että no jos mä joukkorahoituksen kautta löydän niin kuin rahoituksen niille CD:lle ja vinyyille, niin sitten tehdään. Niin se onnistui ihan hyvin. Ja mä myin CD:tä ja vinyyliä, ja mun yleisö rakastaa niitä, ja se on ihan mahtavaa. Ja mä nyt sitten tein sitten saman jutun tämän Warriorin kanssa, mikä oli ihan älyttömän siistiä kanssa, että jotenkin
tehdä niin kuin yhdessä tätä hommaa. Ja joo, se on ollut nyt 24 tuntia rapiat se kamppis auki, ja mulla on jo nyt yli 60% niin kuin budjetista kasassa, että se on nyt niin kuin kuukauden käynnissä. Niin sitten mä aloitan sen niin kuin jälkeen sen tuotantoprosessin, ja tota, vinyyli kestää nykyään ihan hirveästi, koska kaikki haluaa tehdä vinyyli, ja kaikki vinyyli tota noin, niin tehtaat on ihan, tekee niin kuin yötä päivää duunia, niin tota, se varmaan tulee se vinyyli tuossa loppukeväästä, ja mä julkaisen CD:n tuossa helmikuussa. Jos levy on jo ihan valmis, niin onko nyt sitten kyseessä vähän niin kuin tällainen lockdown-levy, että miten tätä musiikki on niin kuin tehty ja nauhoitettu? Joo, on lockdown-levy. On kyllä ihan käsittämätöntä. Yllättävän näistä vaan niin kuin, tuntui jotenkin ihan hullut kokonaan se ajatus. Mä siis, mun työtapa on edelleen se, että mä teen kaikki biisit itse, ja mä teen ne niin kuin koneella, ja mä teen niin kuin kaikki melodiat ja biitit, ja niin kuin se, ne biisit aika pitkälle, niin kuin, biisit aika pitkälle valmiiksi. Lyrikat, laulut, mä oon ne täällä äänittänyt laulut ja muuta vastaavaa. Tämä muuten ei ole meitsin kitti, tämä on mun mieheni kitti, mutta, tota, mutta tässä samassa studiossa mä teen omat duunini. Ja, tota, ja sitten mulla oli siinä tässä Aisa-parina semmoinen artisti kuin The Fair Attempts, joka, tota, joka kanssa sitten tehtiin, eli se sitten auttoi mua tuotannon ja Saudin kanssa, soittaa kitaraa, bassoa, rumpuohjelmointeja ja vähän muitakin ohjelmointeja sinne, ja sitten se miksasi sen levy. Ja se tehtiin silleen, että mä lähetin sille ne mun versiot ensiksi, ja sitten se soitti siihen päälle, ja sitten se lähetti ne mulle takaisin, ja sitten mä annoin palautetta, ja sitten mä saatoin äänittää tai tehdä jotain lisäyksiä sinne. Ja näin me sitten niinku palloteltiin, kunnes se biisi on valmis. Ja kyllähän se nyt on huomattavasti helpompaa niinku vaan istua vierekkäin ja sanoa, että nostapas nyt niinku tota soundia 3 pykälää ylemmäs ja tota vähän alemmas. Sen sijaan on silleen, että tuossa 2,35 sekunnin kohdalla tuo raita numero 17 voisi olla niinku silleen 3 desibeliä kovempaa. Niinku, sitä joutuu vähän niinku harjoittelemaan, miten tätä kommunikoitiin käydään, mutta sieltä se tuli. Ja yllättävän hyvin sitten kuitenkin saatiin kaikki aika näppärästi niin kuin tälle ihan sähköpostitsekin tehtyy ne hommat. Mutta on lockdown-levy todellakin. Vähän tuota välillä tässä naapurin puolesta hirvittää, kun mä tuossa karjuin keskellä päivää ja tiedän, että siellä tehdään duunia, kaikki on himas koko aika, niin ei auttanut muuta kuin vaan silleen, että antakaa minulle anteeksi, mutta nyt lähtee. Joo, sä puhuit tuosta joukkorahoituksesta, niin miten tota sun näkökulmasta, niin onko tämä aika niin muuttanut tota musiikin julkaisemista, että miten sä näet nyt sitten, kun uusi levy on tulossa pihalle? Kyllä se mun mielestä muuttaa, ehkä se ei kaikille artisteille ollenkaan, eikä mä usko, että se sopii kaikille artisteille ollenkaan tämä tämmöinen niinku tapa, koska siinä on aika paljon duunia, aika paljon, niinku, mitä sä nyt sanois, semmoista projektin hallintaosaamista, joka on niinku aika iso osa sitä hommaa, mä oon aika tekninen ihminen, ja tota, niin kuin mulle tämmöisten erilaisten kilkkeiden niin kuin rakentaminen tuonne nettiin ei ole mikään iso ongelma, mutta voin kuvitella, että jos joku on niin kuin uusi näille asioille, niin se saattaa olla kyllä tosi niin kuin vaikea kuvio, mutta tota, mä itse oon tykännyt siitä, me aloitettiin Velcran kanssa silloin major label artistina, ja sitten me julkaistiin Hadal itse oman labelin kautta ja tehtiin yhteistyötä niin kuin jakelijan kanssa. Ja nyt tämä tein ihan kokonaan niin kuin indinä. Ja kyllä mä sitä silloin, kun mä Vilanesiin rupesin miettimään sen julkaisun, niin mä juttelin yhden jakelijan kanssa. Ja mä aika äkkiä olin sitä mieltä, että en mä itse asiassa varmaan niin kuin tarvitse sitä. Että mulla oli aika selkeä niin kuin ajatus siitä, että miten mä julkaisen ja mikä niin kuin minkälaisia asioita mä rupean tekemään sen niin kuin markkinoinnin puolesta. Ja niin kuin kaikki sellaiset, jos ajattelet, mikä on niin kuin levyyhtiön tehtävä, on jakelu ja markkinointi niin kuin hyvin pitkälle. Niin musta tuntuu, että mä pystyn tekemään ne asiat jo aika pitkälle itse niin kuin näillä omalla osaamisellani. Ja sitten niin kuin sit kun mä rupesin sitä tekemään, niin sitten mä oikeastaan siitä on tullut semmoinen bonus, mitä mä ehkä ajatellut silloin, on se, että mun yhteys mun yleisö on huomattavasti läheisempi. Ihmiset kirjoittaa mulle sähköposteja, ne lähettää mulle viestejä, ja niinku, tämän joukkorahoituksen myötä, niin mä niinku alan vähän niinku tuntee ne tyypit, ja missä ne on, ja niinku, mitä ne haluaa. Mä voin kysyä niiltä suoraan, että minkälaista niinku ruvetaan tekemään, ja just tämä, että no, ostaako kukaan vinyyli? No,
Joo, okei, no sitten tehdään. Että se, niin kuin, se on meidän välinen kanssakäynti, joku tämmöinen yhteisprokki sen sijaan, että se olisi sellainen, että no, että niin kuin, onko se niin kuin, onko odotettavissa esimerkiksi jonkun sorttisia volyymeja, jotta levyyhtiön kannattaisi tehdä, tai tiedätkö tämmöisiä asioita? Mä haluan kyllä heti kärkeen sanoa, että mulla on ollut ihan hyvät niin kuin, suhteet levyyhtiöihin, ja niin kuin, se oli ihan tosi tärkeä niin kuin, osa sitä tekemistä silloin Velcran kanssa, mutta toisaalta musta tuntuu, että asiat menee eteenpäin, ja se, mikä mulle sopii, on niin kuin, mun mielestä hirveän hauskaa, ja niin kuin, tosi makea tapa tehdä, ja jos muut artistitkin niin kuin, tavallaan ehkä löytää tämän tavan tehdä, että voi tehdä hirveän suoraan ja hirveän mutkattomasti aika nopeasti ja aika helpolla, niin kuin tarkoitan sitä kautta, että kun löytyy se oma yleisö ja löytyy se yhteys niihin, niin oikeastaan sitten voi tehdä melkein mitä vaan haluaa. Sitten kun levy tulee ulos, niin onko sulla suunnitelmissa niin lähteä keikkailemaan ja miten paljon? Et miten helppo tai vaikea sellaista ylipäätään suunnitella tällä hetkellä? No sitä on aika vaikea suunnitella tällä hetkellä oikeastaan sen takia, no korona. Mutta kyllä se varmaan on semmoinen, mitä vähän tästä tutkiskelen sitten, kun se levy tulee. Tilanne sen kanssa mä päätin ihan täsmälleen, että mä en sitä tee. Mun suuri osa mun muusikkoystävistä on Suomessa. Ja koko se kuvio niin kun rakentaminen tänne Englantiin tuntui vähän niin kuin vaikealta tai ylipäätään, niin kun, että en mä halua lähteä siihen hommaan ollenkaan. Mutta nyt varmaan tuon Warrior kanssa mä vähän mietin se asiaa uudestaan ja mietin, että miltä se näyttää, mitä se voisi olla. Mutta se jää nähtäväksi. En mä vielä osaa sanoa. Pakko vielä loppuun kysyä, kun Velcra on kuitenkin tullut esiin tässä muutaman kerran. Niin millainen niin kuin, olo sulla on, että oliko se 2019 keikka sittenkään välttämättä se ihan viimeinen? Oli se kyllä. Se oli kyllä ihan ehdottomasti se viimeinen. Mielestäni se oli ihan hyvä. Niin kuin meillä oli tosiaan edellisen keikan välillä oli 11 vuotta. Oikeasti. Ihan älyttömän. Niin kuin, en mä edes tiedä, mihin ne vuodet meni. Mutta et se oli tosi kiva kokemus. Mutta toisaalta sitten tuli kyllä semmoinen, että se Velcran niin kuin luku on Velcran kirja on kiinni. Että niin kuin, monet meistä on mennyt vähän eri suuntiin. Ja niin kuin se semmoinen, se oli kyllä ihan mieletön, kukaan ei oikeastaan uskonut, että se keikka esimerkiksi, että se olisi myynyt niin, niin paljon lippuja, että meillä ei ole kenelläkään ollut oikein mitään odotuksia, ja eikä oikein tiedetty, että mitä siitä tulee, eikä oikein tiedetty itsekään aluksi, että niin kuin, vieläkö ne biisit taipuu, mutta se kyllä räjäytti pankin ihan joka suunnasta, ja musta se oli ihan mahtava, niin kuin, se oli niin kuin hyvä lopetus sille koko hommalle.